Tänään tehdään ihan simppeli pasta bolognese ja laitetaan makaronit tonne. Makaronipasta, kaikki se näyttää samalta, niin kaikki tonne noin veteen jo pehmeentymään. Siinä näkyy kissa pärisemässä siinä samalla. Meillä oli vähän ongelma saada tuohon kaikki mahtumaan, niin piti tehdä tommosessa kattilassa, mutta laitetaan mausteeksi jauhelihaa ja oreganoa siihen ja tietenkin vähän sipulia sinne pitää ruskistaa ensimmäisenä. Vähän yritetään vähän cinematic shotteja ja tämmöstä kaikkea tähän kylkeen, mutta Siinä se kuva, kun mä stroklaan. sitten vaan jauheliha sinne sipulin sekaan. Käytetään tällä kertaa sikanautaa, saada vähän hitusen rasvasempaa siitä, että se on vähän tämmöstä kosteempaa, vähän maukkaampaa. Ainakin omaa mielen äänettä. Kukin tekee sikanautaan, nautasikaan, mitä näitä on. Sitten aika lailla antaa niitä olla tossa jo vähän ruskistaa, että lihaa kääntelee sitä ja pörttelee. Tuo vähän huono kattilassa ei oo niin optimaalinen kuin tehdään jollain paistinpannulla, mutta siihen se menee. Aina ei voi kaikki saada. Vähän sen tossa kissan kanssa leikitään ja annetaan hänellekin pieni makupala, kun ei oo nyt ollut hirveä kiusan kappale, niin annettiin hieman lihaa siitä palkkioksi. Tuskin itse ihan ymmärtää. Ihan ihmeessä, kun mä ton kameran kanssa heilun. Ja tehtiin tämmönen vähän jännempi, että oli toi toinen kamera, tuossa noin vanha iPhone kuvaamassa tätä linnun kulmaa tähän näin. Laitettu vähän timelapsena, koska muuten olisi ollut 20 minuutin video, kukaan ei jaksa sitä katsoa, kun tehdään 20 minuuttia. Ja sit vähän siinä kun pasta lämpee vielä ja keittyy siinä, niin vähän kissan kanssa leikitään ja sinne heitettiin pallo, mikä ei päässyt kameraan, mutta ei kissa sitä löytänyt siitä tai saanut napattua, niin meni mököttämään. Jätetään tuohon näin, sit tulee toinen käväs tuossa vähän se ja siinä onkin ninä. Läydet ja vähän nipitkin se vähän säikähti siinä kissää, mutta ruoanteko jatkuu ja siellä niin jauheliha valmistumassa sinne vähän sosseja sekaan. Saadaan vähän lisää makua sinne. Eli vihdoinkin kunnolla alkaa toi pasta keittymään tossa noin. Ja pitää vaan muistaa toi sekoitella tota jauhelihaa, ettei mene sekaisin ja vähän lisää mausteet sinne. Tällä kertaa vähän paprikaa. Itusen en voi laittaa, ei hirveän paljon. En itse mikään kauhea paprika enjoyeri on, mutta kyllä se maistuu ihan hyvältä. Tää vaan muistaa sekoitella sitä hyvin, ettei pala pohjaan. Itusen vähän toi, huomattiin, että on vähän turha vetistä, niin heitettiin vähän ketsuppia joukkoon, niin saa lisää sitä tomaattista ja siinä nyt on taas kissa siinä kuvattavana. Ihan ihmeessä siinä. Oot vähän ihmeessä, kun molemmat on liikenteessä ja valot päällä. Yleensä me tykätään olla paljon pimeässä eikä valoja tarvii, mutta nyt kun oli kameran kanssa heiluin, niin sitten on kissat vähän mietinnässä siitä, niin vedet pois ja lämpimät pastat siitä ja sitten kastikkeet siihen kylkeen. Nyt ollaan tällä hetkellä uudelleen katsomisessa toi Lincoln Lawyer-sarja. Löytyy Netflixistä, jos ei, niin yleensä tulee katsottua siinä samalla kun syö ja siinä. Tää kerta ei ole poikkeus. Tietenkin ei voi ääniä pitää, koska tai odottaa, koska copyrightit ja tälleen. Otettiin pieni timelapsi tähän näin.
ääniä. Kertokaa ihmeessä, että onko teillä tärkeää, että on jotain katsottavaa siinä samalla, mutta joo kiitos ja palataan.